Moikka! Te olette toivonut tosi pitkään, että me kuvattaisiin Terian kanssa tänne joogahaastetta ja nyt me ajateltiin testata tälle ystävänpäivä kunniaksi. Ja katsotaan mitä liikkeitä osataan. Mä en ole ikinä joogannut. En mäkään. Mä kävin eilen salilla, niin mulla on jalat aika kipeät. Selityksen makua. Älä yritä! Mä haastan teidät kaikki tekemään tän itse kotona kaverin kanssa perässä. Kyllä. Ja sit lähettäkää meille, että miten onnistuit. Joo. Me yritettiin ottaa muutamia vähän hankalampia noita asentoja ja sitten muutama semmonen vähän easempi, ettei me nyt ihan niin huonoja voida olla. Aloitetaanko helpommasta? Aloitetaan. Vähän treeniä tähän alkuun. Älä yritä. Mä oikeesti kävin eilen treenaamassa. Sä et usko mua. No pick, no proof. No niin, tässä on meidän ensimmäinen kuva, mitä me yritetään. Joo. Toi on helppo. Eli mä en sua niinku tälleen. Ei kun näin, niin sit sä menet istumaan. Nyt me ei näin kokonaan. Okei, jos laitetaan eka kädet. Joo. Näin. Ja sit voi mennä alas. Ei noin! No et itse osannu. Okei, katsotaan uudestaan. Osasin. Siis sä menet vaan istumaan niinku tuoli. No oli mun sukat, jotka valuu. Älä yritä. Yes. Hämäs. No oli ne sukat, jotka luisti. Ei siinä muuten mitään. Ei kyllä se olisi muuta mitään. No todellakin. No niin, sit siirrytään meidän seuraava kuva, mikä on vähän hankalampi. Näkyy tossa. Onks tää niinku, jos tää on toisiksi helpoin, niin mä en haluais tietää. Okei, mutta mä voin olla tää. Tai no toisaalta nyt mä oon se, jonka päälle tää syrmähdetään sitten. Nosta mut ylös. Ai vittu, mitä se oli? Ylemmäs, kokonaan ylös. No ihan ylös. Siis mä en jaksa oikeesti mun käsillä enemmän. Mut kyllä toi oli melkein oikee. Eiks se ollu hei? Ei. No ota, koitetaan uudestaan. Siis kato, kun mä en saa, tiedätkö, mä en jaksa nostaa tälleen pään päälle. Aina mä laitan pään päälle mun jalat. Siis haluin mennä tähän joo. Niin, no niin. Nyt kun Jesse tulee himaan. Jesse tulee himaan, se pitää hittoa te mun jätteet. Hei niin! Ai että, taas tulee oikeasti kuuma. Sitten meillä on seuraava... Urheilujuomaa väliin. Ihan näin ystävänpäivän kunniaksi. Joo, sitten olisi tämmönen peput vasten peppuu. Ja sit pitää laittaa kädet niinku näihin. Joo. Taivoksen noin paljon? Mä en tiedä, taivoks mä. En varmaan. Tiedätkö, pitäisi eka silleen vähän venytellä ja verrytellä. Okei. Okay. Elikkä siis, no jos mennään eka niinku tälleen. Joo. Sulla on isompi persi kuin mulla. No jos mä oon tälleen, kato. Ei, kun pitää olla jalat suorassa. No kun sä oot mulla lyhyempi. Niin, mä en tai. No niin, sit vedä. No mä kaadun. Ja jalat suoraksi Oi, sitten. Oi, niin saakeli tää venyttää. Onks tää nyt? Se pitäis mennä ihan alas. No mutta tää on ihan tarpeeksi, koska kyllä mulla ainakin tuntuu tää. Niin mullakin. Seuraavaksi meillä on tällainen jooga-asento. Haluaisitko sä mennä tohon noin niinku kontilleen? Mä menen tolle sit sun selän päälle. Sä voit käyttää tota vähän niinku apuna. Joo, totta. Eli ootas jos mä oon tälleen, näytä pöytä kuvaa. Sä oot niinku tolleen persä pystyssä. No sehän on tuttua. Sehän on tuttua juttua sulle. Peräs oli pitkällä. Joo, mut mene vähän taaksepäin. Ota sukat pois. Joo. Ja sitten mä tuun. Ja mä nostan. Mä menen näin. Vitsi tää oikeesti venyttää. Mä menen näin. Näin. Oota, ai, sori. Onko se oikee? Oota, kohta näkyy. Mun jalka sun perseessä. Oh my god. Mä oon vilkuu silmissä. Vilkuu silmissä. Ja se oli niin kauan aikaa sulle ylös alas. Pitäisikö meidän jumpata välillä? No pitäis. Vittu, mä oon notkeen kuin näkkileitä. No niin, sehän meni hyvin. Seuraavaksi meillä on tämä asento. Haluatko olla ylhäällä vai alhaalla? Mä voin olla nyt vuorostaan ylhäällä. Tai toisaalta sä kyllä oot varmaan kevyempi. Ja pienempi. Ihan sama, mitä sä haluat. No jos mä menen alas. Mä menen alas ja mä tuun päälle. Tai vaan mäkin, no yritetään silleen, että sä tuut päälle. Oot sä varma? No yritetään. Okei. Okay. Eli ota, miten mun pitää mennä? Eli sä tuut niinku
Tolleen vaan tonne niskaan jalat ja sitten tänne nilkkoihin kädet. Okei. Näin. Hetkinen. Sun pitäisi olla ihan sikapaljon matalampana. Ei. Tässä on kädet suorassa. Eli... Näinkö? Joo. Onks tää sun olkapää? On. Jaksat sä? Jaksan. Onks tää nyt oikein? Sitten kädet mun nilkkoihin. Oh my god. Toinenkin. Sitten nouset ylös. Oh my god! Yes! Vitsi toi oli siisti! Se meni ihan täydellisesti. Se meni ihan nyt kun Ella editoimaan. Se meni ihan täydellisesti. Mä luulen, että toi olisi ollut niinku yksi vaikeimmista. Joo. Ei se ollut niin vaikea. Meistähän voisi tulla tähän tahtiin joogamessareita. Hei, unohtakaa, miten kriit, että me aletaan vetämään joogakursseja teille. Kyllä. Ilmoittautuminen boksiin. Kyllä. Sitten. Tota on vaikea. No. Jos sä nostat nyt mut. Joo. Eli... Ei toi on vaikea. Eikä? Siis toi on tosi helppo. Sä vaan menet lötköttämään. Tota niin, mä menen lötköttämään. Okei, joo. Elikkä seuraava kuva on tämä. Tässä. Eli saatat mut, sä menet nyt tohon pers pystyyn taas. No sehän on tässä tullut jo erittäin selväksi. Kyllä. Ei miten se on tältä. Joo, sit mä tuun siihen ja sit saatat mun kädet. Sitten ne kädet. Kädet mulle. Älä riko mun selkärankaa. No mitä? Nosta siitä videosta. Ai joo! Se on tälleen toisen tisses. Tää on joogahaaste. Urpo, kato tossa on se oikea liike, mitä ne on yrittänyt ja toi on pilalle mennyt. Jees, siinä oli meidän joogahaaste. Kommentoikaa hei alas ja laittakaa peukut pystyyn, jos tykkäsitte, jos te haluaisitte vaikka kakkososaa. Joo. Mitäs on se fitness challenge? Niin, tai me voidaan kokeilla jotain muita tällaisia liikunta. Juttuja. Niin, aasteelta sit tulee ihan mielenkiintoista. Ei vaskaan, mä oon oikeesti aloittanut nyt urheilun vakavasti, vakavissa mielissä. Sohvaperunaurheilun vai? Ei. No minkä? No, kuntoilun. Okei. Okay. Kuvattiin myös video Derian kanavalle nyt ystävänpäivän kunniaksi. Siellä on video Kumpi tuntee toisensa paremmin. Tällainen ystävänpäivä teemainen, niin käykää kurkkaa myös se. Mut joo, nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi! Moippa!